Olemme juuri Hiitolanjoen varrella Uudensillan suvannolla. Tästä kulkee yksi suunnittelemistamme erämelontareiteistä historiallisella pohjalla. Tämä reittirunko johtaa Hiitolanjoen vesistöalueen läntiselle osalle ja lopulta aina Särkilahteen, eli vedenjakajan yli Hiitolanjoen vesistöalueelta Saimaalle Pihlajavedelle. Tätä reittiä on pidetty tutkimuksessa aiemmin yhtenä muinaiskarjalaisten käyttämistä kulku- ja kauppareiteistä, erityisesti myös asutuksessa Laatokan luoteisrannikolta Saimaalle ja jo tätä ennen karjalaisten pohjankäynnin ensimmäisenä alkuetappina aina pohjoiseen saakka. Tässä hankkeessa meillä on tarkoitus selvittää myös kahta muuta reittiä, jotka kulkevat Simpelejärven kautta Punkaharjun tuntumaan Putikonlahteen. Nämä historialliset erämelontareitit ovat aikoinaan olleet jo hyvin vaativakulkuisia ja sitä ne ovat todella tänäkin päivänä. Mutta toisaalta samassa yhteydessä voi todeta, että luonnon kannalta hyvin monimuotoisia ja monipuolisia on pieniä ojia, puroja, vähän suurempia jokia, lampia ja sitten järvialueita. Suuri keskusjärvi tällä läntisellä suunnalla on Torsanjärvi. Ja tämä kulkeminen täällä näillä reiteillä muistuttaa oikeastaan enemmän vesivaellusta kuin pelkkää melontaa. Eli kannattia joudutaan ohivetämään, kantamaan, kuljettamaan kärreillä, kahlaamaan koskessa ja uittamaan, tekemään erilaisia ratkaisuja juuri maan puolella ohituspaikoilla. Mutta tämä on oikeastaan osa tällaisen erämelonnan niin kuin hienoutta ja se on sen suola ja sokeri sanoisin, koska aina on tilanne se, että puuta saattaa olla jossain vaiheessa edessä ja sitä varten myös pieni raivauskalusto on välttämätön, esimerkiksi retkisaha, kassara ja kirves olla mukana. Meillä on tässä Laatokan Saimaalle hankkeessa myös tarkoitus päästä vähän eteenpäin pelkän niin kuin tutkimuksen ja koemelonnan osalta tehdä esiselvitys, jossa kootaan kaikki näkökulmat näihin reitteihin, niin historialliset, kulttuuriset, luonnon kuin matkailullisen tuotteistamisen lähtökohdat. Ja tämän hankkeen päätyttyä toivon mukaan olemme pidemmällä tämän reitin tai reitistöjen käyttöönotossa matkailun kannalta. Toivon todella, että tämä reitti tulisi jossakin vaiheessa matkailualalle myös käyttöön ja matkailualalla vois sitten yhteistyökumppanit ja paikalliset yrittäjät tulla mukaan yhteistyöhön ja saataisiin rakennettua sen kautta niin upeat mahdollisuudet siihen niin, että löytyy majoitusta, kahviloita, ruokapaikkoja, mikä palvelisi virkistyskäytössä sitten niin kuin moninaisesti.